Väärinpäin pitelin tätä koko kameraa. Joo. Mä lähettää remonttiin evakkoon. Vähän hirveä sotku. Ei kun vaan menoksi. Ei kun mennä. Taksi on jo pihassa. Taksi on jo pihassa. No niin. No niin. Joo, se on tein kautta vai tuolla? Joo. Joo. Jes. Joensuun lentokentälle saavuttuu. Tästä lähdetään kohti Helsinkiä. Siellä on semmonen päälle 3 tunnin vaihtoaika. Ja siitä kohti Miami. Pitäis olla pikkusen lämpösämpää kuin täällä. Hope so. 16 pakkasta. 16. 16 pakkasta. Olis kello nyt on? Ja se on. 6.44. Okei, joo. 3 varttia herätyksestä jäätä. Aika hyvin. Ilman ja silmät vähän punoittaa. Oh, kyllä se siitä. Saiskohan sieltä, että on kahvi tai vastaava? Vähän kysymys. Laitat sen miulahin. Laitan. Kiitos. Laitan mielestä. Löpöytä. Löröytä. Minä voisin ottaa siitä kanssa. Joo, kiitos. Kiitti. Huomenta. Kiitos. Mä jään. Yes. Kiitos. Kiitos. Pitkästä aikaa Finskin kyypillä Joensuusta. Huomenta. Päivässä olevat istuimena on. Ollaan tätä varaa siellä paikoilla. Eikö sulla ole? Pidä tän täältä. Mä laitan tohon. Kiitos. Hello. We're happy to have you on board Finnair. To help us depart as soon as possible, please place small bags under the seat in front of you. Juuri näin. No, ei tänään. Kansipää tiedossa. Mennään longenne. Joo. Sit itekseen. Että on myös tietty pelaajatyyli, joka voi siellä säilyttää. Siitä aamupala. Ja tuolta toinen aamupala. Miksi on kiinni? Se on kiinni. Saa siltä automaattikahvi. No, metin joku paikka. Ja kokista. Kokista. Olisiko se sama mikä viimeksi?
ollut ennenkin. Näyttää tutulta. Elämäkin pitkä kävelymatka oli. Nämä terminaalit nyt yhdistettiin. Joo, vähän. Tultiin sinne vanhaan ykkössä. Kylläkö aivan tyhjä? Mulla on ainakin. Näin. Hyvä tirsat otin tuossa lennolla ihan avitta kuuppajumissa. Anteeksi. Mutta mä tehtiin, jotta aamupalla ehkä kahvia. Siitä sit matka jatkuu. No niin, niinku aika monet varmaan tietää, niin meillä on kylppäriremppa menossa tällä hetkellä, eli 8 viikkoa lämmintä vettä. Niin käymäänpä tästä luonnon suihkut. Hotellihuoneen suihku, tosi freesi oloinen ja saa lämmintä vettä. Ihana. Yes. Joo, siis tää on ihan niinku tämmönen tosi kiva. Siis täältä löytyy ainakin Finnairin Business Longen puolelta sampoot. Shaving kitistä lähtee kaikki. Fööni. Koko pyyhe on käytössä. Kiivas. Tosi kiva tällä, että jos on niinku vähän pitempi lento, niin ehkä suuristuslaava olisi voinut vielä takata mukaan, mutta niin kuin suuko freesinä matka jatkuu. Terve. Se tunne, kun koneeseen tullessa voikin kääntyä vasemmalle. Ja tuosta. Joskus ollut fine tullakin. Onko nää ollut fine? Nää ainakin ne, mitkä oli ne isot siniset kuppituolit. Niin. Niin, se oli se uuskone, se 350. Tää on se 330, vähän vanhempi. On this Finnair flight to Miami. Flight time today is 9 hours and 50 minutes. Kekymätöstä mittaa. Moktaalitesti. Sulla oli toi Vladimir. No mitä maistuu? Tomaattini. Tomaattini. Aika keittoinen. Tämä oli kohta. Joo. Sitten myötin kanssa pienen. Tää on ihan kiva tää jalkatila tässä. Vai mitä? Tällaiselle persijalkaiselle ainakin. Kyllä riittää ekonomia paikka. Jees. Lentää kaa. Vienot silmätuloset näkyy kuvassa. Niinkö? Kuinka kontrasti. Äsken näkyy puolet naamasta. Kiva. Feistä. Lentää kaa jäljellä 9 ja 10. Suuri piu. Fyysisi. Aina kun jalkaisin kävelee ulos koneesta, niin se on hyvä laskeutuminen. Kiitos, hei! Juoste passi tarkas. Juoste auttamaan 3 tuntia. No niin, lennolta on selvetty tosi freesin näköisenä. Jestas.
Hei, passien tarkastuksessa ei mennyt tällä kertaa kuin 25 minuuttia. Sitten etsin matkalaukku täältä jostain. Näkyypä rima vaan. Tyypittä nöytti tuossa ja ajattelin matkalaukku, missä olikin nostettu posti. Mistä sitä olisi voinut tietää? Mistä se olisi voinut tietää? Sitten etsin vessaa. No niin. Pirille. Montako tuntia on tehty reissu? On tässä jo reissu takana. Puoli tuntia meni taksin saamissa. Nyt tähän kahta. Nyt on 1.20 paikallista aikaa. Lähettiin puoli. Niin on tässä 18 tuntia tehty matka. No, kivan näköistä hei. Joo. Kivan näköistä. Aika jees. Tuossa olisi meidän hotelli. Onko? On tuossa. Kättisestä suikko. Sitten erillinen peski. Minkälaiset näkymät meillä on? Saanko mitä oven auki? Saan ehkä. Kymppikerros. Miten se oli tuo allasosasto auki? Lähettekö sinne? Hotellihuone otettu haltuun, niin eiköhän me lähetä seuraavaksi ehtimään vettä ja aamuksi Red Bullit. Vaatako naama aina punaan? Ja matka jatkuu. Saatana miehekkä vie ja puolensa depositi. Vie ja puolen sadan? Niin. Eikö se ollut kolme? Ei, kun 29,90 vielä kaupunkivero per päivä vielä. Vääh. Taxes and fees. Remember. Taxes and fucking fees. Niin. Jalat on niin tönkkönä. Onko istuttu koko päivä? Vai koskaan on istuttu koko päivä? Tuossa olisi työnjohtajana tällä. Tässä tuossa kaapissa on tuossa irtona jotain juttu. Peppersiivu. Vettä on. Pärjättäisikö myö näille? Pärjättämme varmaan näille. Täällä on niinku vettä. Red Bulli 00. Siitä lähtisi. Siitä lähtisi. Eiku vaan, me sieltä. Niitun perästä sulukka. Hei, flip-floppejakin löytyy sitten, jos tarvitaan biitsin. Cool. Ja sikiisä. Mistä sinä olet piästä? Tuosta. Tuosta. Täältä jos... Ja taas kävi. Piti mennä hotlohuoneelle, niin me tultiin sitten sporttibaari. Amerikassa kaikki on isompaa. Huge ämpäri. But 75
mudslide tops here. The problem's now that the rain is here. Okay, also thank you for that update. Now at 5:16, a major. Huomenta. Huomenta. Se olisi ensimmäinen päivä Miamissa ja lähdettiin tässä hotellin viereiselle biitsille aamulenkille. Hotellilta on tähän rantaan semmoinen parisen 100 metriä. Ja kello on mitä? Vaille 7. Vaille 8. Vaille 8 paikallista aikaa. Aika hyvin saatiin aikaeroa taputeltua. Ja niin ollaan vaille 8 ja vaille 5 niin kuin yleensä liikenteessä. Kyllä jo väsyttikin. Joo, kyllä. Maisemat aika kohdillaan. Aurinko lämmittää tällä vähän eri tavalla kuin Suomessa. Vähän mennään tuulla täällä, mutta ei se haittaa. Ei ole vielä ihan kiire uimaan tuolla. Ei oo. Nyt olisi hyvät aallot surffaksi. Yeah. Morning. Morning. Thank you so much. Thank you. Bye bye. Tutsi siltä semmoista. Bye bye. Missä sitä olla? En mä tiedä. Tää pitäis semmonen Bayside Market tulla. Käppyräkyydellä, pick upilla. Niin, hauska kyydi. Jaa. Mennäänkö takaisin alas? Mennään vaan. Onkohan paikkoja sillä vegeburgerit? Siinä se on. Varmaan löytyy netistä menua. Tarkista. Paikkaisissa. Jopa aamupalaa ehkä kenties. Paikkaisin ranut. Ranut uusi. Kuuma. Jompikumpi on jompi. No, syökö sitä? Syö. Minkä sieltä? Nyt bacon cheeseburgeri. Aidanholaisella perunalla. Onko siellä paljon bekonia? No. Kaloreita oli melkein 1000. Siis, mikä otti tämmösen pekkien sänkkäri. Ihan jees. Hyvä preku. Joo. Ensimmäinen tatskaliike pongattu. Melkein tekis melkein vaikka kyllä kysyä, että paljonko on startti näillä huudeilla. Se kuulo. En mie mahaa tarvita. Tarvita. Onko niitä ikinä tullut käytettyä? Ei. Saatana perse on niin leveä, että me ei mahu tästä välistä kävelemään. Nyt ei varmaan saada niin paljon vettä kuin viime. Toivottavasti ei. Tää on niinku edelleenkin parasta. Voit vaan istua ja katella maisemia. Ei tarvi itse hikoilla liikenteessä. Vähän enemmän vaan maksaa kuin taksi. No just oli, että ei tää ihan ilmasta aina oo, mutta tuota päästään aika lähelle hotellaan, niin ei tarvii käppyrää välttämättä tilata takaisin. Mm. Yes. Kierretty Miami Beachin puoli. Sitten onkohan tää street art. Hyvin vaikuttaisi. District. Pohjemmilla. Niin, niihin tekis, niin. Ja sitten olisi varmaan tuo itse keskusta vielä jäljellä. Ja tuota, toi.
Little Havana. Joo. Ja sit otette uutta ruuttiin hotellille. Joo, kolmoselle. Uut kierros ja se siitä. All right, thanks. Noni. Menis vähän tää vapuuttaa. Nyt on istuttu tässä. 3 tuntia. Menikö sinne niin paljon? Joo. Ilman. Kello on 20:00. Se on kahvipaita ehkä. Mari huono haissot. Joo, joo. Siinä asi 95 talalla. Ja siis Ferraria ajella. Eikö hyvä. Onkohan vartti vai 20 minuuttia? Iltapalaa. No niin, nyt sinä olet. No nyt ei ole muuten pitkä matka ovelta hissille. No ei. Kunne ovelta siis meillä. No ei. Se on vähän niinku ois suora hissillä. Niin. Ja sulla oli ove. Joo. Hyvä. Ja aamiaiselle. Rekkuutulee. Päätän tästä sänkkäri. Tuttu burgerimiehestä. Ykköskaudelta. Joo. Minusta löytyy vähän kaiken näköistä. Mietin tommoset tropical sänkkärät ja sitten ihan peruskaappi ja rainbow smoothie. Miami Ink. Mahtaako näkyy kamerassa? Zoomaa sitä vähän. Onkohan se? No tsaakeli. Siellä on semmonen lahottu telkkari. Mä en oo perkele tällaista. Voiko täällä olla telkkaria biitsillä? Niin. Käytiin tuossa biitsillä vaan tuuli kyllä niin älyttömästi. Niin päätettiin tulla sitten tähän ja aika rauhassa täällä saa. Tää on saanut ainakin vielä toistaiseksi. Ei ollenkaan huono. Vai mitä? Siitä autovuokralle. Ja taas lähdetään. Ocean Drive. On näkyy jalankulku katuun nykyisin. Niin, viimeksi ollaan autolla vejetty tästä. Joo. Vähän hauskaa. Tässä on käynyt näin. Ei ollenkaan huono. Ei välttämättä huono, niin. Joku pikku suolukka on nyt saatava jostain. Nyt on tärkein saavutettu, eli jääkaapimagneetti mulle tuli ja siksi tultiin käymään Kivestissä semmonen noin 4 tunnin ajomatka. Käyttiin Pilan Park maistelemassa ja katsellaan tässä vähän maisemia ja lähdetään sitten kohti takaisin Miamiin.
iso potski. Suomen Turusta. Kato, kolari. No niin, nyt on lippu. Ja korvatulpat. Tulee. Tämmösen kyytti lähettää. Kiitos, lähettiin. No niin. Everything inside of Everglades National Park is protected. But if you were to feed an alligator and get caught doing that, that's 90 days in jail and a $1,500 fine. Vielä kun pääsis ylös täältä. Tutti Brita-burgerit testaamaan. Tuttu burgerin miehestä jälle. No, millä se maistuu? Suu tänään evästä. On hyvä. Yes. Ja he löytyy vegeversiokin vielä. Yes. No, 6/5. Todellakin. Sitten menossa. Mennään vaan. Thanks. Bye. Yep. Tankki täyttää ja auto takaisin. No niin, nyt on auto palautettu. Käytiin aamusta Evergladesillä suokopteriajelulla ja siitä edettiin sitten Little Havannan kautta auto takaisin Vuokrammon. Ja nyt sitten matka jatkuu jalkaisin. Joo, kyllä minä sanoisin sille, että tuota liikenne tähän niin kuin on. Ja aika hurjaa liikennettä. Et tuota, itse ehkä suosittelen, että kannattaa se hotellin majapaikka katsoa silleen, että se on aika näppeimmillään. Et meillä itsellä on tässä niin kun hotelli tuossa vieressä, miten näkyy se tähän, mutta siitä on niin kun beachille semmonen parisattaa metriä, 500 metriä, kauppa on ihan vieressä, ruokamestoja on vieressä. Niin tuota, ja auton vuokraamokin oli tuossa niin kun korttelin toisella puolella, eli tosi niin kun hyvin sijainnilta valittu tämä paikka. Helpotusta hikeä virtteellä. Siinä on genetika, mutta vielä viemätty sopretapa tämän yleisen edessä. It's the largest arena in South Florida. It was built in 1904. Lähitta mojito parilla sitten ajelemaan. Ei lähtenyt heti. Voi persi. Se on aina silleen paras klippi ja sitten huomaat, että ei se ole pitoisnaa, mutta... Oliko minkälainen? Ei ole lämmintä vettä. Onko? Joo. Silloin pitää käydä uimassa. Vaikkeen näköistä oli rantaampi ja siis joutuu muutaman metrin piehän tuosta rannasta. Sillä joku vanha patu vastavirtaan kroolasi yritti rantaan piästä. Ei kannata antaa ainakaan jalkoja irrota pohjasta. Sitä ollaan ties missä. Niin. Virran viemään. Tää on tuuleksi. Ne voi tässä virrassa ajatu pahamalle. Kauhe vai? Niin varmaan. Oiskin. Lähit sitten. Lähit sitten. Olisiko
ehkä semmoset sändikset mitään. Olla. Niin. Ensimmäistä kertaa tulla reisöstä, eikä olla ihan täysin karrelle palanneita. Niin. Aurinkorasva, muista se. Vielä, koputahan puuta vielä. Ai niin, tässä on tämä päivä, niin. Kyllä. Viimeinen biitsipäivä ja... Yli huomenna myökin hajottaa sitten pakkaseen. Vaikka ollaan silleen tällainen paikallisella keskitalvella täällä, niin kelit on kyllä ollut aika hyvät. Ei niin tuhottomasti porukkaa kuitenkaan, aika hyvin mahtuu. Hotellin sijainti kannattaa katsoa mielestä. Et se on silleen lähellä siellä, missä sinä niin haluat käydä julkista liikennettä. Ei silleen ole, tai on, mutta en samalla tavalla kuin esimerkiksi New Yorkissa, niin sen varaan ei toina ehkä niin liikkumista. Sitten käppyrällä pääsee aika hyvin. No hintataso se on kallis. Mitäs niinku semmoista rantaelämystä, palmuja, biitsiä harrasta, niin tää on ihan semmoinen varten otettava mesta. Oi ihana fiilä. No nyt. Kokonen sipuli. Tää on mielenvikaisen kokonen sipuli. Yes, löyty. Piirakka-aineksia. No niin. Näitä pitää muutama syy. Kaks koota. Joo. Se on lokaali. Jes, sopimme. Joutuu ehkä suoruttuu tryffelipizzaan. No niin, se olisi viimeinen ilta Miamissa ja oltiin tuossa päivä biitsillä. Sikaleppossa on mukava chillimeininki siellä. Pikkasen pitäisi vähän lämpöhalukaksella jo. Piskatana tultiin tuohon hotellin altaalle. Kuljotettiin siellä vähän viilennystä ja nyt tultiin sitten ensimmäistä kertaa testata tää. Tilasin tryffelipizza. Mä en ole kyllä ikinä sellaista maistellut. Mitäs tankkaatti? New York steak. Ensimmäinen palasta. Ja viimeisenä iltana vai kyllä. Niin muuten ollaan hirveästi säästellyt. Miltä maistuu steikki? Sitten joku syö. Yes. Kaikki on mukana. Kaikki sitten lähettiin. Ja pitää laittaa kiinni. Näillä mennään. Pitäisikö se viuhka ottaa tälle puolelle? Siellä on kaikki nuo avaimet ja se pyyhekortti ja... No, sitten kun käppyrä ehti alle ja kohti lentokenttä. Sinne. Päästiin kentälle kuitenkin. Joo. Aivan hillitön ruoka. Tuntia myöhemmin. Hillitön vessahan. Lähetähän vessaan. Joko polkaisesti johonkin tahtoisi. Kuullaanko se meikäläinen menossa? Narina kuuluu. Oi, ja siitä. Ja kohtuullisen pieni, mutta tyhjä. No omat vessat. Joo. No niin. Pallottaa joku nurkka. Pallottaa joku nurkka. Pallottaa aika. Leiri pystyy. Paskin lausi ikinä. No ei paski, mutta ei ole paras. Oli siellä ilmasta ruokkaa juomaa. Vessa ja pistorasia. Sehän riittää. Eikä ollut onneksi pitkä vaihtoaika. Vaihtoaika? 2 tuntia. Tuntuu.